Arvoisat katsojat, olette juuri avanneet Pohjolan matkan kalustoa esittelevän videon. Jakas, siinä onkin parahiksi kuljettajamme Antti. Rennosti vaan Antti. Ensimmäiseksi tarkastelemme kolonnan suurinta bussia, joka on peräti 60-paikkainen. Tämän maantiehirmun varustuksiin kuuluu esimerkiksi jääkaappi, WC-tilat, ilmastointi sekä DVD-soitin. Isokin ryhmä kulkee samalla kulkuvälineellä oikein näppärästi, ja vaikkapa sitten pari pienempääkin ryhmää voi yhdistää voimansa ja lähteä yhdellä kyydillä reissuun. Seuraavaksi Antti tuo meille esittelyyn 50-paikkaisen bussin, joka on niin sanottu normaalin kokoinen bussi. Ja perusvarustukset ovat siis samat kuin tuossa 60-paikkaisessa bussissa, eli WC löytyy, tämän lisäksi ilmastointi, jääkaappi ja DVD-soitin. Morjesta, Andy. Et kai pahastu, jos sano Andiksi. Jatketaan. 50-paikkaisen bussin kanssa samassa kokoluokassa löytyy myös pyörätuoliasiakkaiden kuljettamiseen varusteltu bussi, eli tästä autosta löytyy pyörätuolinostin, jota juuri Antti tässä esittelee. Varusteluhan on muuten sama kuin tuossa 50-paikkaisessa, eli WC löytyy, tilava sellainen. Sen lisäksi ilmastointi, jääkaappi ja myöskin tuo DVD-soiti. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, löytyy myös vähän pienikokoisempi bussi, nimittäin 16-paikkainen. Ja tämähän on sopiva pienille ryhmille, varsinkin silloin, kun kaikki eivät mahdu henkilöautoon. Ja tarvitaan kuitenkin yhteinen siirtyminen yhteisen aikataulun mukaan. Varustuksenahan tästä löytyy tuttuun tapaan ilmastointi, jääkaappi sekä myös levysoitin. Tämä video on tietenkin vain pieni pintaraapaisu, nimittäin Pohjolan matkalla on myös paljon muita linja-autoja, on elämysbussia, saunabussia ja vaikka mitä. Pohjolan matkan kalusto palvelee niin tilausajossa kuin reittiliikenteessäkin. Pohjolan matkan reittivuoroihin voi ostaa lippuja matkahuollosta tai Pohjolan matkan omien nettisivujen kautta pohjolanmatka.fi.